Alcohol Tech? Alcohol on tekninen tukkukauppa, koostuu eri osista. Suurin osa on Alcohol Chemicals, joka tuo maahan eri raaka-aineita teollisuuden tarpeisiin. No Chemicalsin puolella niin me lähdettiin ratkaisemaan sitä, että meillä ei oikein ollut kunnon CRM. Meillä oli enemmän tällainen kasa sähköisiä papereita, jotka ei voinut seurata. Ja me haluttiin myynnille näkyvyyttä siihen, että mitä meidän tuotepaletissa tapahtuu. Meillä myydään vuosittain jo Suomessa 2000 eri tuotetta, niin siinä on aika paljon kiinni pitämistä. Ensinnäkin niin me toimitaan 10 maassa, niin saatiin rajojen yli luotua tietokanta tai tietopankki myyjille, että mitä tuotteita meillä on saatavilla ja mistä päin. Ja myöskin kuka hoitaa sitä missäkin maassa. Sitten me saatiin tietysti myynnin suunnittelua ja myynnin seurantaa. Toinen tosi iso asia meille oli hinnoittelu. Me annetaan vuositasolla toistakymmentä tuhatta hintaa, jotka on nyt keskitetysti yhdessä paikassa niin, että kun soittaa meidän asiakaspalveluun, niin on aina absoluuttinen totuus siitä, että mitä on tarjottu, koska määrät ja eri kotimaan rahdit ovat usein vaikuttaa hintaan hyvinkin paljon. Sitten saimme varaston hyvin selkeään seurantaan, jossa me nähdään, mitä tuotteita meillä on varastossa, mitkä ovat hitaasti kiertäviä, mitkä ei liikkuneet ollenkaan tietyn ajanjakson aikana. Ja jokainen tuotevastaava voi siitä suoraan tarttua toimeen. Helpointa olisi varmaan tämä varaston seuranta, koska me onnistuttiin laskemaan meidän varastoarvoja todella paljon tämän avulla. Mutta varmasti myöskin se, että meillä on yhtenäinen hintarekisteri, jossa me tiedetään, mitä olemme tarjonneet kenelle. Toinen asia ehkä on suunnittelu ylipäätänsä, että meillä on yhdessä vuosissa kaikki tiedot siitä, että minkä asiakasryhmän luona ollaan käyty kuinka tiheään ja mitä sinne ollaan yritetty myydä ja missä ollaan onnistuttu, missä ei. No, perusdata on oltava kunnossa. Se on ehdottomasti tehtävä ensin. Niin, että on asiakasrekisteri ja tuoterekisteri ja putsattu ja oikein. Toinen asia, joka tietysti kannattaa ottaa huomioon, että tässä on sekä keppiä että porkkanaa organisaatiossa ja pitää miettiä huolella, mihin tätä järjestelmää käyttää, koska jotkut prosessit tulee erittäin läpinäkyväksi. Ja silloin on tietysti tärkeää saada kaikki mukaan toimimaan sen prosessin sisällä. No Steerihän on ensinnäkin konfannut tämän järjestelmän meille ja myöskin otti meidän tietovaraston hoitamisen kontolleen ja sitä kautta siivonnut meidän dataa ylipäätänsäkin. Sitten järjestelmän käyttömukavuuden kannalta niin on aika tärkeää, että on joku, joka osaa tehdä sen näköiseksi, mitä myynti ja myyjät haluavat, jos he ovat ensisijainen asiakasryhmä.